Niin, hyvät ystävät, Kemijärven sellutehtaan ja Summan tehtaan lopettamisen osalta on syntynyt kiista, jossa käsitellään kysymystä siitä, mikä on politiikan rooli taloudessa tänä päivänä. On olemassa vahvoja voimia, jotka ajattelevat, että politiikka on vain suuryhtiöiden, pörssiyhtiöiden juoksupoika, joka auttelee niitä ja siivoaa sitten jäljet, kun sitä rumaa jälkeä tehdään. Valtio-omistuksen ohjausministeri Häkämiehellä näyttää olevan tämä käsitys valtion roolista taloudessa ja tässä tapauksessa Stora Ensosta. Hänhän on ollut tilaisuudessa vaikuttaa siihen, mitä Stora päättää. Hän on tähän saakka väittänyt, että vain puoli tuntia ennen päätöstä hän sai tietää siitä. Mutta viime viikolla Häkämies itse kertoi, että viime kesänä hän kävi keskusteluja Stora Enson johdon kanssa. Silloin oli paikka vaikuttaa. Miksi ei mitään valtion tahtoa silloin ilmi tuotu? Se on edelleen epäselvää. Onko kysymys siitä, että Häkämiestä pani äkki? Eikö hän halunnutkaan vaikuttaa? Vai onko hän jo niin syvällä tässä uusliberalismin suossa, ettei todella näekään mahdolliseksi vaikuttaa pörssiyhtiön toimintaan? Yhtä kaikki, Jyri tämän homman tyri ja tilanne on nyt tämä. Myös pääministerin rooli on ollut outo. Kemijärven sellutehdas perustettiin 60-luvulla aluepoliittisin perustein hyvin vahvasti. Ja hyvin vahvasti silloisen presidentin Kekkosen tuella. Pääministeri sen sijaan on ollut tässä kiistassa yhtä aktiivinen kuin rannalle ajautunut uppotukki, käsiään levitellen pörssiyhtiöstä mumisten ja puutullien osalta Brysseliin viittoillen. Lapissa sanotaankin, että sen minkä Kekkonen loi, sen Vanhanen vei. On erittäin arvokasta, että on syntynyt tällainen massaliike, laajapohjainen, kaikkien Lapin ja laajemminkin tämän maan ihmisten yhteinen liike vastustamaan pörssikapitalismin kovenemista, joka tuottaa rikkauksia yksille ja turvattomuutta työntekijöille ja kansalaisille. Vasemmistoliitto arvostaa kansalaisliikkeitä ja olemme toimineet massaliikkeen johdon pyytämällä tavalla. Olemme esittäneet, että eduskuntaryhmät yhdessä vetoavat Stora Enson johtoon Kemijärven ja Summan tehtaiden toiminnan jatkamiseksi vuoden 2009 loppuun saakka. Ja sinä aikana sitten selvitettäisiin se, onko se puukysymys millä mallilla, mitä sen osalta voidaan vielä enemmän tehdä ja mitä ne muut ongelmat ovat. Ja sitten jatketaan tehtaiden toimintaa. Jos vastauksia ei tule torstaihin mennessä, Vasemmistoliitto tekee asiasta välikysymyksen perjantaina. Tämä asia selvitetään nyt juurta jaksain. Tässä ei periksi anneta. Ollaan kovan kysymyksen edessä. Onko markkinat isäntä vai saadaanko siitä tehtyä renki, joka rooli sillä pitää olla? Alistuta ei!